ensimmäinen puolivälierä takana. Siitä Ranska-Marokko siis. No siinähän ei Ranska joutunut oikeastaan minkäänlaiseen testiin. Pakko sanoa, on pettynyt Marokkoon, että ne ei pystynyt yhtään mitään tarjoamaan. Niin kuin yhtään mitään. Jopa Paraguay tarjosi helposti pahemman ja erityisesti ikävämmän vastuksen. Noillahan oli vartin sisään jo enemmän paikkoja Ranskalla kuin Paraguay-pelissä yhteensä. Mukaan lukien pilkku tuli hyvin nopsaa ja no se nyt, vaikka se meni pieleen, niin ei se antanut Marokolle mitään. Samaten Bonon parit hienot seivitkään, nekään ei antanut Marokolle mitään semmoista extra drivea, että hei nyt itse asiassa yritetään nyt taistella. Joo, materiaaliero oli merkittävä. Ranska oli selkeästi parempi sekä etukäteen että sitten niin kuin pelistä nähtiinkin, mutta jotenkin silti olisi vähän enemmän odottanut. No, siis jos siitä käydään nyt silleen vähän pelaajia läpi, niin Marokalta mun mielestä näkyy jopa yllättävän paljon, että Saibari puuttuu. Talbille ei ole mitään käyttöä kunnon jengeä vastaan. Samaten sitten tämä huippujunnu, tämä Boadi, niin on ilmiselvästi lupaava, hyvä pelaaja, mutta ei vielä ihan riitä tuollaisissa peleissä. Näki monessa tilanteessa, että periaatteessa on itseluottamusta ja silleen haluaa tehdä asioita, olla osallisena, mutta sitten ei ihan riitä kuitenkaan. Saa nähdä, mitä sitten jatkossa. Tosin sitten taas Ranskan puolella niin no oikeastaan tasaisesti koko joukkueelta hyvä peli. Mignon ei tosissaan joutunut minkäänlaiseen testiin. Ja no oikeastaan ainut, mitä haluaisin nähdä, että joku jengi ihan aidon oikeasti testaa Ranskan laitojen puolustamista, koska siellä ne heikkoudet on. Unde ja Digne ei ole mitään niin kuin huipputason puolustavia pelaajia. Et siellä jos pystytään kunnolla haastamaan tulemaan, niin voisi tulla ongelmia. Se riittääkö se yhtään minkäänlaiseen tulokseen on ihan eri asia, koska hyökkäyspäässä Ranskalla on niin hirveä voima. Ja kyllähän esimerkiksi Dembele, Pape pelasi hienon pelin. No oli sekin pelasi periaatteessa hienon pelin, mutta ei se kyllä viimeistellä osaa näköjään ollenkaan. Et se on erikoista. Ja no se oli ihan makeata sinänsä, että Pape veti aivan hirvittävän pilkun. Mutta se ei ihan kauheasti näkynyt siinä tekemisessä. Siinä kohtaa pitäisi vastustajan kylläkin yrittää päästä vaan niin kuin vielä syvemmälle padan sisään, koska se ei ole välttämättä huippuhyökkääjälle helppo hetki. Mutta ei siinä kyllä, ei näkynyt. Pape teki hyvää duunia oikeastaan koko pelin, jopa joukkueelleen, ei pelkästään itselleen, että se oli silleen ihan hienoa. Ja sai loppujen lopuksi upean onnistumisen samaten. Saiko hän syötön itse asiassa Dembelenkin maaliin. Et vahvaa tekemistä. Siinä oli ensimmäinen välierä ja marssinut, suorastaan hölkötellyt jengi. Ja tähän, eli mun Team of the Tournament kokoonpanoon toi matsi ei tuonut käytännön muutoksia. Vähän vaihtopenkki eli Dembele paranteli vähän asemiaan siellä. Upi tuli takaisin penkille. Ei ihmeitä, mutta voi hyvinkin olla, että tämän illan peli, eli tämä 10 alkava Espanja-Belgia, se voi sitten tarjoa jonkinlaisia muutoksia tuohon. Mielenkiintoista nähdä, pystyykö Belgia vastaamaan Espanjan niin kuin mun mielestä viime pelissä aika hienoon näytökseen. Toisaalta niin oli Belgiallakin hieno näytös. Erittäin mielenkiintoista nähdä, minkälainen peli tulee.
No siinä on vähän sellaisia, jos nyt aloittaa vaikka Belgiasta, niin totta kai, että pelaako siellä De Ketelaar, pelaako Doku, pelaako De Bruyne, ja jos nämä avaa, niin kuinka hyvin ne pelaa. Siinä on aika silleen tärkeitä juttuja, koska jos he joutuu puolustamaan koko pelin, niin Belgian puolustus ei tule pärjäämään. Mutta sitten taas toisaalta, jos toi luova osasto, haastava osasto tarjoaa Espanjalle muutakin kuin pelkkää hyökkäystä, eli siis niin, nimenomaan haastaa paljon, niin kyllä siellä voi tapahtua asioita. Onana ei käsittääkseni pelaa. Ja sitten taas toisaalta, jos Vanaken aloittaa, niin pysyykö nyt ihan kuitenkaan vauhdissa, vaikka järkevä pelaaja onkin kyseessä, niin ei välttämättä pysy sitten taas vauhdissa. Espanjan puolelta taas nähdäänkö Jamalilta eka huippupeli, niin kuin aidosti huippupeli. Siinä olisi hyvät mahikset. Kukas siellä nyt olisi De Kuiper-tyyliin vastassa. Ja joku tuplaa siellä. Tielemans, en mä tiedä. Mutta joka tapauksessa joutuvat luonnollisesti tuplaamaan, jos Jamali pääsee haastamaan koko ajan, ellei triplaamaan. Eli siinä on aikamoista. Ja sitten taas, niin, että joutuuko Espanjan puolustus ja Unai Simon jonkinlaiseen testiin. Että kyllä mä näkisin, että Espanjan se semmoinen pallon liikuttelu, semmoinen luottamus siihen omaan puuhasteluun. Puuhastelu ehkä ruma sana, mutta kuitenkin siihen semmoiseen melko rauhalliseen tapaan yleensä pelata, niin mä luulen, että se kantaa kyllä tuossa pelissä hedelmää tarpeeksi. Mutta toivoisin, että tosta ei tuu se semmoinen 1-0 yliajalla nyhväys. Vähän vaikea nähdä toisaalta tulisi, koska Belgia on vähän erilainen joukkue. Ne ehkä tekee todennäköisemmin, mutta niin päästääkin todennäköisemmin. Mutta me jäädään ilta 10 odottaa innolla ja varmaan huomenna palataan taas.